Hyvää päivää. Huomenta päivää. Se on perjantai ja kerrankin näyttää siltä, että päästään lähteä niin kuin aikanaan ilman mitään. Eilen oli vielä illalla semmoinen, että saapa nähdä tuliko työhommia aamulle, mutta ei. Saatiin kaikki sumplittua. Nyt lähdetään vielä hakemaan toinen ralliauto tuolta tallilta, että saa jää sekin valmiiksi, koska meidän tiimin toinen osallistuja, niin se on vielä töissä ja työhommissa, mutta tämä auto on nyt valmiina. Hope so. Rengaspaineista on vähän kiistelty, mutta saa nähdä miten käy ja mitä siellä on ja mihin ne lämpimänä nousee. Pakoputkia piti Samiin vähän korjata, siellä oli pieniä juttuja ja tuota. Ei kai siinä muuten ole kovaa päästyä. Toinen auto käy vaan hakkeen valmiiksi, niin ne pääsee sitten. Onhan täällä jo varaosiakin. Katalysaattorista lähti. Ja heti että tarvikekatti. Se nyt ei tähän hommaan mene, mutta sitten käydäänpä hakkeen toinen auto. Yes. Vai Liina-Keesari laittaa myös kiinni? Joo. Pitääkö ne panna siihen akselin päälle päälle, vai pysyykö nämä päälle? Tilaa. Silloin kun meillä on kuvaukset päällä. Ajaa, hyvä. Jotta keskellä. Ruvetaan kaataa mehtä, niin saa ajan tilaa. Niin. Suomussalami ralli. Ajaa. Ruuhka. Maraa. Oli lähtenyt vielä perjantaina hakemaan. Se on siellä. Onkohan se peltolanteen mun kanssa ollut vielä? Niin, Värkkäillä. Black Smovis. Niin. Niillähän on vissiin toukokuussa ensimmäiset driftingikisat. Niin, kun lumeet vaan sulla. Sulla ne vaan. Ja autot on kunnossa. No se on eri asia. No mä oon aina. No, se ei nyt hakenut meidän mehtästä puita tällä kertaa, vai jos ensi talo. Niin, saa ja jatkaa ralliharrastusta, niin. Sitten otetaan vähän mehtä. Ruvetaan kaataa, onhan tuo sanonut onneksi tuota. Näitäkään mehtiä kukkaan kyselyä, että näinhän vois siitä kaataa, tuskin sitä kukkaa huomioon. Loppuu tämä rauhallisuus kohta. Hiljaa. Mulla ei pitänyt olla nälkä, mutta lähden tuolta tyyliin. Aivan oikein arvasit, että aina kannattaa syödä, kun tarjota. Niin, tosi hyvän näköinen. Kyllä. Puhutaanko me siis Fiestan testeistä? No, puhutaan Fiestan testeistä, joo. Kyllä. Ennen monta. Joo, ennen monta. Puretaan nyt jo illalla tämä ja viedään tuo traileri tuonne traileriparkkiin, niin sitten ollaan aamulla valmiina heti, niin ei tarvi niitä ruveta värkkää sitten aamulla. Meillä on niin pieni lähtönumero, että hyvä, kun saa ajaa illalla tehtyä valmiiksi nämä systeemit. Numerolla 23 huomenna startataan Suomussalmelle. Hyvää huomenta. Lauantai-rallipäivää. Mä en ole hirveästi nukkunut yöllä, tai oon mä nukkunut, mutta mä oon jotenkin niin täpinöisä, että mä en malttanut. En illalla nukahtanut ja sitten aamulla heräilin jo 6 aikaa, mutta kyllä mä sitten sinnitin.
Sinit vähän myöhempään. Nyt tehdään hyvää aamupalaa. Ja yöllä on tullut vähän luntakin tuolla ja muuten on kaikki ihan ok. Kiire on kiire. Joo. Kyllä mulla siellä on kauhia hätää ja kiire edentä, niin nyt sitten... Mä ajattelet, että sulla on yhtä kiire nytkin kotia niin kuin töistäkin. Niin. Tämä on se sika. Oot lähtenyt tänne kauas pohjoisse. Mikin? Joo. Miljoonaa kilometriä kymmentä. Kohta vaihtuu 410 000. No ehkä se on 410 000, mutta päästään vähän taas uudelle 10-luvulle. Onko se jo tuhansia? Ei. Täällä
rajalla melkein. Äänitys päälle siitä. Pyssyypään tämä. Välille, niin. Mutta ei se kulkenut enää niin kuin mihinkään. Joo. Joo. Pitää yrittää ajan semmosti vähän tyhjä käyn. Tai tota niin matalemmilla kierroksilla. Ei vaan kun se huijaa sua, että mä en vejää mihinkään. Eihän se alle 300 tonnin savii. Niin, no sekin on totta. Täällä on ollut lyhyt jarru, koska kyllä haisee nesteellekin. Haiseeko? Ei enempi öljy minusta haisee. Nyt tää taas tuntuu, että toimis niinku paremmin, joo, mutta... Tiiä sitten. Miettiä, että vähän unohtunut vaihtaa nyt öljyt, eikä siellä nyt ole joku
aika peruskastrollit, että voipi olla, että se ei oikein kestä sitä, kun se saa jengaa sitten ja ne on jo tosiaan voi olla vähän likaiset ja vanahat. Niin. Sitten toinen ongelma, mikä kolmosella tuntuu, että ei vaan kule mihinkään, että niin kuminauhaa yrittää, niin. Olisiko siellä sitten katalysaattori, ainakin se on helissyt välillä. Ja mä luulen, että siellä katalysaattorissa on vähän haasta. Niin. Se senkin takia sitten kuumentaa tuota koneetta vähän tai öljyjä kohtuuttomasti. Niin. Se on välillä helisee ja sirisee, mutta jospa se nyt olisi palikat oikeassa kohdassa, lähdetään vielä yrittämään vitonen ja kutonen, että jos tämä kulukisi ja päästäisiin kuitenkin maaliin asti. Ja kilpailu on kuitenkin aina niinku, ei nyt niinku yhtä paljon kuin pokaali, mutta kuitenkin se on aina niinku voitto sekin. Vasemmalle kohta. Vasemmalle. Laskee, mutta joo, jopa. Varmaan vaan kun oli niin kuuma ja sitten kun tuohon hiastettiin. Joo. Nyt ne laski jo normaaliin joo, taas. No niin. Ehkä se vaan kun tuossa hiastettiin. Se on just niin paha vääntö, mutta se on nyt paha tuo, kun se on tukossa, niin se... Se kuumentaa sitä ei. Sitten. Kannattaa nuori puhaltaa. Tieten 410 000 kilometriä kestänyt tämä pemaari, kun hyyty vaan meno ihan kertakaikkiaan tuohon pitoiselle. Ei se jaksanut ja nytkin tuntuu, että ei ylämäkiä pääse. Että se on varmaan ensisijainen jutka on nyt se, että katti on tukossa, mutta voi siellä olla jotakin muutakin, että väsähtänyt. Että en tiedä, ei lähdetty enää kutoselle muiden tukoksi ja ajateltiin, että ajamalla kuitenkin railerille, niin mennään takas huoltoon ja pakataan kamat ja nöyränä kotiin kahtelee sitten ja oottelee kesää ja kärpäsiä. Joo, täällä käytetäänpä vielä vähän sen. Vähän rupias lämmöt lasken. Tuli meillä tämmönen pikku probleema. Kaikkeni annoin. Panni antoi auto. Joo, elikkä ylävesiletku. Ainakin. Melko paukahus kuului tuossa äsken. Niin. Kuuluuhan se, kun sinne on paine kertynyt. Elikkä ongelma oli varmaan siinä, että katalysaattori meni tukkoon, tarvikekatti me kyllä tiedettiinkin, mutta se aikoinaan laitettiin silloin katsastukseen. Ja siellähän tuo on mennyt, mutta se nyt oli ennen viikolla, kun vähän korjaili sitä, niin laitoin vaan kennoja suurin piirtein suoraan. Niin mä ajattelin, että se rupesi siellä ahistaa ja sitten se ahisti ja sitten rupesi nostaa jo lämpöjäkin tuossa EK5:llä, että sen maalin jälkeen me nyt keskeytettiin. Sitten lähdettiin vielä ajaa hutiin häjissään tuosta, että
No tänne päin ja sitten olisikin pitänyt lähteä justiin suuntaan toiseen, niin me kerettiin melkein Hyrysalamelle ja onneksi päästiin tähän rullaamaan bussipysäkille, kun tuohon nyt sammut sitten tietenkin tuohon ja tohtinut sitä vauhdista laittaa käyntiin kanssa, kun ei tiennyt, että mikä läpä sahti, että tämä vähän pölläytti öljyäkin tuossa, kun se kävi vissiin sieltäkin osastolta aika kuumana, niin nyt odotellaan sitten, onneksi on huoltomies, joka ehkä löytää meidät joskus, ensin löytää railerin ja sitten löytää meidät täältä ja ei. Meillä alkoi nyt sitten kesätauko. Meni pipo pää. Kypäri ja siian pipo. Joo. Mutta eipä tässä paljon kyllä ajettukin. Että. Joo. Mutta kyllä mä lähden sinne, edelleen käyn nätisti ja muuta. Että lähdetään nyt ainakin se katalysaattori ensin se levittää sitten. Mutta meillähän on kesähän asti aikaa. Että. Joo. Ja mitä nyt sitten tehdäänkään. Semmosta. Semmosta oli nyt tämä kerta. Että. Joo, ja tuli sinä sekin nähtyä, että kaksi pemaria meni mun ohi, kun oli pitkä eko. Ja mä ajattelin, että ei tämä mee. No ei se mee. Niin sieltä tuli sitten. Ensin tuli toinen ja sitten jonkun ajan päästä vähän ennen maalia kerkesi vielä toinenkin oman luokan pemari. Toivottavasti sillä vähän meni niilläkin kapiaa ränniä, niin siitä pystynyt ohikkaan päästään. Mutta. Nee. Mutta ei voi mitään. Nopeampaa ei päässytkö sen enää kulkenut. Ei päässyt vaan. Ja sitten toki mistä sitä tietää, mitä kaikkiaan koneeseenkin tullut, mutta kyllä sitä nyt kokeillaan ensin vähän muuten korjata. Että perusasiat ensin kuntoon ja katsotaan sitten, mitä tapahtuu. Että. Semmosta. Jatketaan. Jee, meidän kyyti saapu. Jee, meidän huolto saapu. Me ollaan vaan V-logeja kuvattu. Akku loppu, niin minä rupesin ihmettelemään, että mihin asti te? Niin. Joo, muuttuko ne Hyrysalmi-rallit? No katoppa, meillä vähän tuli näin pieni suunnistusvirhe, kun me lähdettiin, niin tuota. Minä ajattelin, että minne ajaa. Me oltais päästy melkein tuonne varikolle asti, kun me lähdettiin oikeaan suuntaan niin, kerralla. Joo. Tästä ei ole Hyrykylälle kuin pari kiloa. Ei, katulot alkoi, me kerehtiin kääntyä takaisin ja sitten tuossa alamäessä putum kauhean. Aha! Sammu auto no, siihen niin. Rullaamalla tuohon, mutta kyllä se käyntiin lähtee ajamalla saa ajaa, ettei tarvitse työntää. Että. Se on semmoista. Se oli semmoista motorsporttia. Vaan vähän niin kuin arveltiinkin, että jotakin meillä on häiriötä. Joo, ei se kulkenut. Onneksi ei jääty pätkäilemään, että siellä olisi ollut kiva ottaa vielä ne 200 autoa ennen kuin sitten vasta pääsee. Vieläkö se hyyty? Joo, se oli. Siis se on kakkosen lopussa rupesi kato hyyty tai semmoista. Ja sitten se taas vähän niin kuin piristyi ja kolmonen ja nelonen lyhkäsi ja ne meni ihan ok, mutta ei se ihan, ei siellä kaikki niin kuin. Thank you.
vielä sitä penkalta, mä kesti silleen pomppuun heitti vähän niinku. Hyvä, kun kaikki muukki oli ihan samalla lailla. Oh my god, niin. Se oli kyllä paha hämykohta. Siis siinä oli pitkä suora. Kyllä. Ja sitten mä, että hetkinen, mitä tapahtuu? Niin joo, se oli seko. Siellä se jotenkin meni. Hyvin, se ainakin tiellä. Kamera käy. Ajaa. Haastattelu. Jees, palata. Niin, kun ei päivän aikana kerätty oikein teitä nähdä ollenkaan, niin miten teillä nyt meni? Te pääsitte maaliin asti, se me tiedetään, mutta... Ja auto on ehyt, niin. Miehistä. Auto on ehyt ja miehet on ehyvinä. Ja kahvit on juotu kisaa kahvit kesken välillä. Niin. Ei meillä mitään ongelmaa. Joo, mutta kun pykälteli vaihteita lisää. Niin. Joo. Hienoja pätkiä oli Suomussa. Oli jo. Ihan tietä pitkin vaan maaliin. Joo. Justiin naurettiin tosi äsken, että tuo toinen porukka oli, että... Siellä oli niitä bussipysäkkisikaaneja. Niin. Erikkikin muun muassa sanoi, että miten tuo auton keskellä tietä voi? Eikö teillä ollut samaa hommaa, että näytti, että miten tuosta mennään ohi? Niin, Skoda oli yrittänyt ajaa läpi siitä lumivallista. Joo. Sitä olisi tullut hyvää loikka, kun se olisi oikein sitten pamauttanut. Mutta niin, se on, joo. Kyllä. Kyllä laitettiin vähän. Jaa, te joudutte tankkaan. Joo. Hirviä homma. Tarviko öljyä lisää? Joo, no sitäkin. Joo. Puoli litraa. Joo. Ja rautettiin, mutta... Ei mitään. Nyt ollaan Kajaani AP siellä ja kello on jo... Mitä se on? 9 jälkeen kello. Vielä olisi kotia. Jonkulainen matka. Onko sulla vielä viimeisiä haastatteluja? Ei, mä olen tyytyväinen kaikkien kommelusten jälkeen. Kuitenkin, kun tuossa kun vertailin noita aikoja, niin ykkösel aikaa oli ihan tyytyväinen. Sittenhän meillä vähän tuli sitä probleemaa, niin sitten on vähän huono verrata. Niin, ei oikein, mutta johonkin. Mitäs Raimolla? Jäikö kartturille jotakin mieleen? Mukavaa oli. Mukavaa oli, no niin. No. Nyt on syötykin ja lähdetään vielä hyvillä mieliä ajelleen kotiin päin. Niin. Mutta just, että teillä ei ollut Jirkan kanssa mitään, mutta kun ajoja meni ja kahteliko muut oli hanges. Joo, kyllä. Joo, vaihteita lisää. Maisemia ei kerennyt kahtella. Niin. Vaihteita lisää vai? Sillä tappaa. Tai ei mitään. Välillä kerkäs 2150 mentiin. Niin just. Olihan siellä tosiaan, että jos ajaa 150, niin siellä oli isot miehet vetänyt keskituntinopeutta 150 jotakin. Niin se on aika haipakka oikeesti. Meillä oli varmaan joku 80. No joo, meillä oli kans. Puolet kovempaa. Niin. Mutta on se, jos ajattelee, että hanhisuonto 400 heppasella, niin siellä on 200 heppaa jo enempi. Niin kyllä se vähän lähtee. Niin lähtee se vähän tuuppaamaan enempi sitten nuihin. Ja isoja, tai niinku kovanopeuksisia pätkiä oli, niin. Kyllähän siellä sitten, kun on voimaa, niin kyllähän se sitten kerää vähän paremminkin sitä. Että. Ja nuotti tietenkin, ja vähän kokemustakin voi olla niillä enempi. Se saattaa olla. Niin. Siltappa. Jatketaan.